Täällä sitä oltas jälleen kerran vähän PC-rautavideon parissa ja me saatiin tämmönen tosi hyvä idea tossa noin, kun me flippailtiin meidän seuraavaan PC:seen osia. Elikkä me saatiin lahjoituksena 3 tommosta Serriin menossa olevaa PC:tä. Ja mä sain sitten idean, että noista varmaan sais ehkä yhden kokonaisen koneen, mikä toimis ja mitä vois lähteä sitten penkittää teidän kanssa ja kattoo. Et voiko oikeesti tommosen Serriin menevällä koneella vielä pelata jotakin, jos me kytketään siihen vähän joku uudempi näytönohjain. Tosiaan tähän meidän settiin nyt sitten kuuluu pakettikoneen emolevy, 8 gigaa DDR2 muistia, ja prossuna meillä oli AMD Phenom 9500, ja mä ajattelin, että lähdetään testaamaan, että kyllä täällä varmasti saa ehkä 30 fps CSGOssa. Mutta väärässä olin. Se oli oikeesti lucky deal, so for real. Plus 10 fps ei pystynyt pelaamaan CSGOta. Ja mä ajattelin, että kokeillaan vielä sit näitä muita benchmarkattavia pelejä. Ne oli seuraavaksi Hitmani. Ja se taisi pyörii low-asetuksilla noin 20 fps. Mä tulin sitten siihen lopputulokseen, että ehkä me heitetään toi prosessori Serriin ja napataan tää toinen vähän parempi. Me joudutaan nyt sitten tyytyy vähän uudempaan tuplaydin prosessoriin AMD Athlon X2-240. Tän pitäisi olla hitusen parempi, joten me tällätään tää meidän koneeseen ja lähdetään penkittää pelejä ja katsoa, että pyöriikö tällä mikään. Ja meillä on aika monta, vähän ehkä randomiinkin peliä sitten tuossa valittuna. Tosiaan meillä on sitten näytönohjaimeksi laitettu tommonen mun testipenkissä oleva AMD Radeon R9 Nano. Mä oon joutunut tähän vähän tämmösen oudon screen-rekordaussysteemin nyt sitten laittaa, että mä käytännössä striimaan tuolta koneelta mun näytön mun omalle koneelle, millä mä hoidan sitten nauhoituksen, niin sen ei pitäisi vaikuttaa sitten ollenkaan noihin meidän FPS-lukemiin, että käytännössä kaikki mitä te näette tässä ruudulla nytte, niin on sitten ton koneen tuottamaa, että videon kuvaussofta ei vie yhtään tehoja tältä koneelta tällä hetkellä. Tosiaan tällä elään prosessorin päälle sitten vielä vähän parempaa jäähyä, jos me pystytään mahdollisesti tällä pakettikoneen emolevyllä mitään kellottelee. Tai vaan mahdollisesti, jos tuolla emolevyllä pystyy ollenkaan kellottaa. Ja jos tää prosessori edes toimii. Toivotaan, että tää prosessori toimii, nimittäin tää video on aika farsi sitten, jos ei toimi. Ja lähdetään pikemmittä puhetta katsomaan teidän kanssa, että miten tää pyörii. Kuten arvattiinkin, niin eihän tuolla emolevyllä pystynyt kellottelemaan yhtään mitään. Kuten huomaatte edellä olevista klipeistä, pikkasen paremmin pystyttiin pelaamaan CSGOta ja tuota Hitman Absolutionia. Me haluttiin sitten vielä kuitenkin lähteä testailemaan muitakin pelejä, että löytyisi joku sellainen peli, mikä pyörisi semi hyvin. Pelattiin seuraavaksi League of Legendsia. Se pyöri low-asetuksin ihan silleen siedettävästi, että sitä pystyi pelaamaan. Seuraava meidän peli olikin sitten vähän randomi. Mä koitin etsiä mun Steam-kirjastosta semmoista peliä, mihin laitevaatimukset riittäs. Ja me löydettiin sitten tämmönen Dino D-Day.
oli aika jäätävä ihmeellinen peli, mutta se kyllä sitten pyöri jotenkuten, että plus 60 fps muistaakseni se pyöri V-Syncin kanssa, se toimi sitten vähän paremmin. Sitten yhtenä pelinä kanssa kokeiltiin semmoista kuin Neverwinter, ja se ei todellakaan pyörinyt hyvin. Elikkä jossain vaiheessa käytiin jopa alle 10 fps. Ja sitten tosiaan nostalgia-fiiliksissä halusin sitten ottaa Heroes of Might and Magic 3 HD Editionin, ja sehän pyöri loistavasti, niin kuin sen pelin kuuluu. Ja tuli sellainen fiilis, että vois jossain vaiheessa taas pitkästä aikaa sinne peliä pelaa. Nimittäin toi oli mun yksi lapsuuden ehdottomista lempparipeleistä. Mulla ei silloin itse vielä ollut konetta, niin sitä tuli sitten pelailtua monella kaverilla. Toivottavasti teille jää jotain käteen tästä sen rautavideosta. Itelle nyt ei ihan kauheasti jäänyt. Oletin, että olisi pikkasen paremmin pyörinyt noi pelit, mutta kyllä me kuitenkin löydettiin sellaisia pelejä, mitkä vielä pyöri tällä vanhalla jätteellä. Summa summarum, ei ehkä kannata ihan kauheasti lähteä pelastelemaan tommosia yli 10 vuotta vanhoja jätöksiä, mutta jos ne nyt alle 10 vuotta vanhoja on, niin suosittelen ehdottomasti teitäkin lähteä pelastelee vielä. Joo, kyllä nimittäin tämmöisellä vanhallakin vielä jotain pelailee. Mun oli tarkoitus tosiaan 11 koteloista lähteä tekemään itselläni testipenkkiä ja 2 sitten semmoiseksi, että jos halutaan lähteä jotain pieniä kotelomodauksia harjoittelemaan tai tekemään. Ja semmoisesta ehkä joskus on sitten tulevaisuudessa tulossa video. Mekään kiittää kuittaa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Muistatte painaa sitä like-nappunaa ja kommentoida tonne alas, että oliko yllätys, että pelit pyöri näin hyvin vai oliko yllätys, että ne pyöri näinkin huonosti. Itellä oli ehkä pienoinen yllätys, että ne pyöri näinkin huonosti. Oletin, että sillä ensimmäisellä prossulla oltaisiin saatu jo CS Ghost edes 30 fps. Mulla on nyt paljon hyviä ideoita täällä päässä, mitä me tullaan tekemään teille, joten stay tuned, uusia, siistejä, randomeita, opettavaisia videoita ehkä on luvassa sitten tulevaisuudessa.